Biisin, jota ei ole vielä julkaistu, tää tulee vasta keväällä ulos. Saatte niinku todistaa tällaista tässä muodossaan tämän kappaleen ensimmäistä julkista esitystä. Tää on nimeltään Aino ja Ali. Ali Dunas Assalla, pikku juttuja. Oli sillä ammatti, mutta ei töitä. Aino häri kassalla, kulmakaupassa. Ahkerasti hymyili, valvoskeli öitä. Yksinäisyys ei moipia. Yksinäisyys hyvinen, yksinäisyyttä arempia, kumpikin erityinen. Pannaanko pakaste pienen pussiin? Kysy aina alilta. Siitä syttyi kipinä kahden välillä. Ali veltas hermona kaupan edessä. Kova oli kipinä puolin perällä. Aino suti meikkiä. Silmät vedessä. Yksinäisyys on joku koti, useammille ei. Yksinäisyys sua vastaan sopii, monilta järjen vei.